Yrittäminen on upea tapa luoda uusia mahdollisuuksia ja saada puhtia koko alueelle. Lisäksi parhaassa tapauksessa yrittäjä voi toteuttaa omaa luovuuttaan yritystoiminnassaan ja tehdä intohimosta menestyvää liiketoimintaa. Yrittäjän tiellä on myös monia mutkia ja vaikeitakin haasteita. Kuuntele podcast-jakso, jossa Starthubin Mark Poutanen kertoo, millaista apua Startup voi yrittäjille tarjota. Kuten tiedetään, niin yrittäminen on aivan upea tapa luoda uusia mahdollisuuksia ja saada puhtia koko alueelle. Lisäksi parhaassa tapauksessa yrittäjä voi toteuttaa omaa luovuuttaan yritystoiminnassaan ja tehdä intohimoista menestyvää liiketoimintaa. Mutta yrittäjän tiellä on myös monia mutkia ja vaikeitakin haasteita. Jutellaanpa lisää ja tutkitaan tätä sykähdyttävää aihetta pintaa syvemmältä. Minun nimi on Niina Tuominen ja vieraana meillä on tänään Mark Poutanen Starthubista. Mikäli olen oikein ymmärtänyt, niin Starthubin tehtävänä on auttaa yrityksiä pääsemään eteenpäin, mutta kohtaan tämä minullekin varmasti sitten selviää. Lämpimästi tervetuloa Mark, ja näin alkuun kertoisitko joitakin esimerkkejä yleisistä haasteista, joita yrittää monesti kohtaa, eli raapaista alkuun vähän pintaa. Kiitos hei, että sain tulla tänne vieraaksi. Jos mietitään niitä haasteita, mitä yrittäjillä on niin kuin yleisesti, on haasteita toki ajankäytön resurssien kanssa, niin kuin kaikilla muillakin. Sitten on haasteita löytää niitä oikeita kumppaneita, asiakkaita. Sitten jos mennään startup-puolelle, niin siellä on vaikea löytää tiimiläisiä, vaikea löytää sijoittajia, verkostoja, mistä lähtee viemään sitä omaa asiaa eteenpäin. Yrittäjän tiellä on niin monta erilaista miinaa, mitkä on naamioitu kivoiksi jutuiksi, että niitä ei välttämättä osaa tunnistaa ja sitten kun sä astut siihen, niin sit se on vähän liian myöhäistä. Liukumiinoja. Kyllä, banaaninkuoria. Joo. No Startup on nimenomaan perustettu olemaan tukena yrittäjille ja yrityksille, niin millaisia palveluita teillä on tarjota sitten näille yrittäjille? Joo, eli mehän tosiaan toimitaan tässä Mukkulan kampuksella, Mukkulan yliopistokampuksella ja meidän palveluihin kuuluu mentorointia, sparrausta, erinäköisiä tapahtumia, ihan tällaista kädestä pitämistä sen oman yrityksen ja oman yritysidean kehittämisessä. Sen lisäksi meillä on suht kattava mentoriverkosto, investoriverkosto, josta sitten saadaan lisää apuja, kun meidän omat kädet ei riitä. Okei. No mulle tulee vaan tässä mieleen, että yrittäjiä ja yrityksiä auttaa alkuun aika monikin muu taho ja eteenpäin, niin miten Startup eroaa muista tämmöisistä auttajista? No toi on ihan totta, että yrittäjiä auttaa tosi moni taho, koska se yrittäjien menestyminen on meidän maan menestymisen kannalta erittäin tärkeä asia ja sen takia siihen on laitettu valtakunnallisesti valtavasti paukkuja. Ja esimerkiksi meillä täällä Lahdessa, niin meillä auttaa siinä TE-palvelut, ELY-keskus, sitä auttaa Ladekki suurimmalta osin ja sitä autetaan me. Mutta esimerkiksi täällä Päijät-Hämeessä me on tosi tarkkaan katsottu se kenttä, että kuka auttaa millaisessa vaiheessa ja millaisia yrityksiä. Esimerkiksi me autetaan startup-yrittäjiä ja opiskelijoita, jotka haluaa lähteä startup-yrittäjiksi. Ja sitten taas Ladekki auttaa pääsääntöisesti kaikkia muita yrittäjiä, ketä tässä alueella on. Pieniä, keskisuuria vasta-alkajia, esimerkiksi perustamispalvelut, niin ne löytyy Ladekilta. Sama sukupolvenvaihdoksessa, tällaisissa sitten tietysti vaikeissa tilanteissa olevia. Myös sitten siihen alkutaipaleeseen saa apuja. Esimerkiksi Trion siitä ohjaamosta, mikä on sitten taas, onko se nyt ELYn ja TE-keskuksen vetämä juttu. Okei. Tämä on kyllä kovin mielenkiintoista. Voiko Starthubin toimintaan osallistua sitten sellainenkin, jolla ei ole vielä Y-tunnusta, vai pitääkö yrityksellä olla Y-tunnus ja olla olemassa jo? Eli siis apuahan meiltä voi tulla kysyä kuka vaan. Ja jos me ei itse olla se taho, joka sua auttaa, me ohjataan sut sille oikealle tasolle. Mutta lähtökohtaisesti sä voit tulla meille idean kanssa. Sä voit jopa hakea jäsenyyttä pelkän idean kanssa, mutta jos sä saat sen jäsenyyden, niin sitten noin puolen vuoden aikana siitä jäsenyyden alkamisesta sulla pitäisi olla se yritys pystyssä, että se jäsenyys säilyy. Mutta me autetaan sua myös siinä. Mä kysyisin vielä tuosta, kun sä puhut jäsenyydestä, niin mitä tämä jäsenyys siis tarkoittaa? Eli teille pääsee niin jäseneksi sitten jotkut yritykset? Eli
meidän jäsenyydet on tarkoitettu skaalautuville kansainvälisille innovatiivisille yrityksille, eli startupeille. Joten se tarkoittaa sitä, että kun sä tuut meille jäseneksi tai haet meille jäseneksi, jos sä pääset sen hakemusprosessin läpi, sä saat siinä vaiheessa jäsenyyden, joka oikeuttaa sua käyttää meidän tiloja, saamaan meiltä sitä apua ihan päivittäin, osallistua tapahtumiin, sulle nimetään oma mentori, YMS. Vau. No pitääkö tämän yrityksen olla sitten Päijät-Hämäläinen vai voiko muualtakin tulla mukaan toimintaan? Voi muualtakin tulla toimintaan ja toki sitä halutaankin, että muilta paikkakunnilta tullaan meille jäseneksi, koska siis Lahtihan on mainio paikka yrittää. Ja toivotaan, että se, että saadaan niitä jäseniä muilta paikkakunnilta, niin toisi sitä muuttoliikettä myös tänne päin, koska me voidaan sitten näyttää, että tämä on ihan yhtä hyvä paikka kuin mikä tahansa muu. Esimerkkinä meillä on yrittäjiä, jotka on jakautunut tiimi esimerkiksi 2 kaupungin välille. Toinen puoli tiimistä on Helsingissä, ne toimii Maria 01. Toinen puoli tiimistä on Lahdessa, ne on meillä. Se tiimi saa avun 2 paikasta, 2 kunnasta, niin ne saa myös tosi hyvät mahdollisuudet menestyä sitä kautta. Kylläpä kuulostaa kätevältä. Mm-hmm. Me rupean tässä kohta firmaa laittamaan pystyyn ja teidän juttu sille. Tervetuloa. No, kiitos. No tämä oikeasti todella herättää minun mielenkiinnon, niin pystyisit siellä kertomaan, että miten tämä prosessi lähtee alkuun? Eli mitä tehdään ensin ja mitä sitten seuraavaksi ja miten yrittäjän kannattaa valmistautua vaikka ensimmäiseen tapaamiseen teidän kanssa? Eli miten tämä koko niin kuin prosessi toimii sieltä, jos lähdetään niin kuin A:sta Ö:hön? Niin, A:sta Ö:hön, niin se menee ihan sellainen, että sä soitat, tuut käymään, laitat mailia, sovitaan tapaaminen, juodaan kuppi kahvia ja katsotaan, että mitä sulla on siinä pöydällä. Sen jälkeen katsotaan sitten, että miten sitä lähdetään viemään eteenpäin. Ja tämä mahdollistaa sen, että sä voit tulla meille missä tahansa vaiheessa sun yritystä tai sun ideaa. Eli sä voit tulla idean kanssa, käydään läpi, sitten sä saat vähän kotiläksyjä, koitetaan viestää vähän eteenpäin. Sitten katsotaan, onko tämä se oikea paikka sulle, onko tämä niin kuin sulle yrittäjänä hyödyllinen. Koska me ei haluta mitään muuta kuin auttaa sitä yrittäjää, jolloin sen yrittäjän täytyy saada se maksimaalinen hyöty siitä, että se on meidän jäsen. Sitten sen jälkeen, jos kaikki näyttää hyvältä, niin sitten lähettää hakemus. Sen jälkeen sen käy semmoinen pieni paneeli läpi sen hakemuksen, antaa sille arvion. Sen jälkeen käydään semmoinen pieni keskustelu tulevasta ja sitten jätetään se lopullinen hakemus, minkä sitten meidän ohjausryhmän jäsenistä päättää, että ketkä 10 yritystä pääsee seuraavana vuonna sisään. Okei, eli siinä on niin kuin tietty määrä yrityksiä, jotka pääsee ylipäätään sisälle teidän toimintaan. Koska meillä on tilaa rajoitetusti, niin me ei voida ihan loputtomasti kaikkia ottaa. No mihin, onko teillä nettisivut, mistä pystyy ottaa yhteyttä sitten? Joo, eli startup.fi löytyy meidän yhteystiedot, sieltä löytyy myös hakemukset. Sitten jos on vaan kiinnostusta yrittäjyyteen ja haluaa tulla juttelemaan asioista, meiltä löytyy sivujen alareunasta linkki Discordiin. Sieltä voi tulla kyselemään, sinne voi tulla juttelemaan, voi tulla tutustumaan muihin yrittäjiin. Ja sitten yksi tapa tietysti tulla meidän tapahtumiin katsomaan, että millaisia ne on ja siellä sitten keskustellaan asiasta. Tämähän rupeaa selkiytymään mulle ihan tässä koko ajan, mutta kun minä alkuun kysyin tuossa yrittäjän tyypillisistä tai yrittäjien tyypillisistä haasteista muutamiin esimerkein, niin mennään vähän syvemmälle tässä aiheessa. Mikä on tyypillisen kysymys tai ongelma uuden yrityksen kanssa, johon etsitte vastauksia ja mihin sun mielestä tarvitaan eniten apua? Jos tätä kysymystä voidaan edes muotoilla näin, koska tarpeet varmaan voi olla niin moninaiset nyt kun olet kertonut. Mutta jos sinä nyt viisaampana pohtisit tätä asiaa ja kertoisit. No siis yleisimmät kysymykset on se, että mitä mä teen seuraavaksi. näin yksinkertaisesti. Ja siis yleisimmät ongelmat ehkä, mitä yrittäjillä on, mitä ne ei välttämättä itse tiedosta, niin on siinä tiimissä. Että onko se tiimi just semmoinen, mikä voi viedä sen idean loppuun asti. Tai sitten siellä on ehkä ongelmia käsittää sitä omaa riskinottokykyä. Näin esimerkkinä vaikka mun omasta yrittäjäelämästä. Moni tuli sanoa mulle, että miten se pystyy ottaa tuollaisen riskin. Sitten kun mä sanoin, että no mun kokonaisvaltainen riski tässä
500 000 euron alkupotissa oli 25 tonnia, mikä on mulle riski siinä mielessä, että jos firma menee nurin, mulla on 25 tonnia velkaa, mä voin mennä sahalle, tekee 3 vuoroduunia, maksaa sen 5 vuodessa pois ja sitten koittaa uudestaan. Siinä on se mun riski. Mutta kun moni luulee, että sit kun sä perustat firman, niin sulla on heti miljoonia lainaa omalla nimellä ja sun koko elämä on mennyt, jos se firma menee. Ei se niin mene. Joo, tällainen itse asiassa itselläkin on tämmöinen mielikuva asiasta, mutta tietysti näin. Nykyään. Niin, no mutta näissä asioissa te pystytte varmaan aika hyvin neuvomaan ja opastamaan sitten. Joo, ja sitten yleensä kun meille tullaan esittelemään ideaa ja ollaan ihan sen oman idean pauloissa, mutta sitten on unohdettu miettiä semmoisia perusasioita kuin, että miten sillä tehdään rahaa, miten se firma pyörii. Niin niihin pystytään tarjoamaan apuja ja niihin yleensä löydetään tosi helposti sitten jonkinnäköisiä vastauksia, mistä lähtee työstä eteenpäin. Te olette nyt sitten auttanut yrityksiä eteenpäin ja olette ollut mukana luomassa menestystä, niin olisi aika mukava kuulla joku esimerkki yritystarinasta, jossa te olette ollut mukana, niin löytyisikö sulla sellaista esimerkkiä? No tähän niitä on monta, mutta yksi semmoinen ehkä konkreettisin alkaa jo ajalta ennen Starthubia, ennen kuin Starthubia oli olemassa. Eli mun naapurissa sattui asumaan herrasmies, jolla oli bisnesidea ja mä silloin vedin toimarin roolissa mun omaa startuppia ja hän tuli sitten siitä aidan yli huutelemaan ja kyselemään, että voisinko auttaa ja lähdettiin sitten yhdessä kehittämään sitä hänen liikeideaa ja sparrailtiin siinä ja sitten about vuoden päästä mä tein exitin mun omasta firmasta ja sitten mä tulin Labille tekemään Starthubia ja perustin Starthubin tänne. Ja sitten hän oli yksi meidän ensimmäisiä asiakkaita myös ja sitten tuossa 3 vuotta hän oli meillä asiakkaana ja nyt sitten tämän vuoden alusta niin hän sai ton New-rahan, mitä saa vaan kourallinen yrityksiä vuodessa Suomesta. Eli tämmöinen suht merkittävä rahoitus heille siitä. He teki sen haun hienosti ja on mennyt hienosti eteenpäin. Siihen oikeastaan niin kuin ei voi muuta kuin hattua nostaa tälle herrasmiehelle, miten hän on saanut niin kuin myynnin ja tuotekehityksen lisäksi hoidettua myös sen hillittömän investorirumban. Eli pitsaaminen ja myyminen on ollut siellä niin kuin veressä. Ja sitten on otettu isompien toimijoiden virheistä oppia ja tehty asioita paremmin ja nyt ne on sitten päässyt tuohon pisteeseen. No voit siellä kertoa vai onko se salaisuus, että minkä alan yritys tässä on kyseessä? Että... Eli tässä on tämmöinen yritys, joka välittää ja myy markkinadataa käytännössä. Okei. Aika huikeaa kuulla, että on päässyt niin kuin eteenpäin ja kovin lyhyessä ajassa, kun jotenkin itsellä on semmoisia kokemuksia tosiaan, mitä tuossa aikaisemminkin sanoit yrittäjistä, että ehkä on vääränlaisia mielikuvia niin kuin siitä, että minkä verran siihen tarvii itse investoida ja myöskin sitten niin kuin vääränlaisia mielikuvia siitä, että joko niin kuin tiedätkö, että yritys lähtee heti tuottamaan huikeata tulosta tai sitten, että sitä jauhetaan monta vuotta, mutta tässä on niin kuin varmaan aika hyvä esimerkki siitä, että hyvällä pohjalla tehty hyvä työ. Kun ne perusasiat on kunnossa, sulla on se idea ja sä kehität sitä aktiivisesti asiakkaiden kanssa ja viet sitä eteenpäin, niin kyllä se raha sieltä tulee, vaikka siinä kehittämisessä menisikin vähän pidempään. Kuten sanoit, niin on niitä firmoja, esimerkiksi tämä oma firma, niin meillä on ensimmäisen 2 kuukauden jälkeen alkoi tulla liikevaihtoa. Siinä määrin pystyttiin ruveta maksaa palkkaa. Mutta sitten nykyajan startupeista, varsinkin softapuolella, niin siellä on 1-2 tuotekehitys ennen kuin sitä rahaa rupeaa tulemaan. Niin niitä on tosiaan laidasta laitaan. Ihanaa sitten kuitenkin, kun esimerkiksi tämmöinen kuin startup on olemassa, joka pystyy tukemaan tai antamaan sitä tukea siihen alkuun. Suomessa ahkerasta yrittäjyydestä ja yrittäjämäistä meiningistä mainitaan usein Etelä-Pohjanmaa, mutta Päijät-Häme ei niinkään. Niin mitä sun mielestä, onko Lahti hyvä paikka yrittää? Ja jos on, niin minkä takia Lahti on just hyvä paikka yrittää? No Lahdessa on monta hyvää syytä, miksi tänne pitäisi tulla yrittämään. Yksi niistä on tietysti mielettömät ihmiset ja tämä fiilis, mikä täällä on. Mutta sitten ehkä semmoisia konkreettisempia, niin meillä kuitenkin on oma lentokenttä 40 minuutin päässä tuossa toi Lahti-Helsinki-Vantaa International Airport. Sitten meillä kuitenkin on pääkaupunkiseutu muutenkin lähellä, eli kaikki suuret yritykset
on siellä, mutta vaikka ne yritykset on siellä, niin ne päämajat on siellä ja ne tehtaat on täällä. Jos sä kehität jotain palvelua tai tuotetta, mikä liittyy teollisuuteen, tuotantoketjuihin, niin en mä äkkiseltään Etelä-Suomesta parempaa paikkaa keksi. Totta, kulkuyhteydet on tosi hyvät kyllä. Kyllä. Näin on. No, siinähän sitä asiaa tuli sitten ihan mukavasti. Kiitos Mark ajastasi ja asiantuntemuksestasi. Ja täytyy kyllä sanoa, että tarjoatte upeaa ja arvokasta palvelua uusille yrityksille. Tästä sitten kohti uusia aiheita ja seikkailuja. Kyllä. Moikka. Moikka.